Oikein hyvää lukiopäivää kaikille ja oikein paljon tervetuloa tänne Aalaston kaupungilliseen kirkkoon. Melkein jatkunut perinteet. Valitaan omat kyläyhteisöt. Aina uusi lukio ja aina hyviä ehdokkaita halloja aina olla löydetty. Että oikein paljon tervetuloa näin vanhempaan yhdessä puolesta. Halutaan antaa Sonia tämmöinen kunniakirja muistoksi tästä ansiokkaasta ajasta. Toivottaa Sonialle tämä kunniakirjan muodossa onnea elämässä eteenpäin. Kiitoksia paljon. Luovuuden perusteella rauhan kaipuu.
Se on tuhon vastaruoka. Kun me kaipaamme rauhaa sisimmässämme, me liitymme vuosituhantiseen ketjuun. Rauhassa puhutaan hyvin paljon rauhasta. Tiedämme, miksi tämä oli niin tärkeää. Tuo seutu, josta Bethlehemin rauhan tuli, on meillekin tänne Ahlaisiin tullut. On aluetta, jossa on kautta aikojen ja edelleen kipeästi kaivattu yhteiskunnallista. Israelin kansan historia, se on sotien ja konfliktien täyttämää rauhaa.